Oli ja hyppy! Ja ylitys. Mennään. Suista tää on niin järkyttävää, mitä kenguru loikkaa. Herra Jumala! Huhhuh! Mitä sä oikein kuvaa? Sen jalkoja. Siis se oli liian kaukana, nyt se näkyy kokonaan. No nyt tulee esteet. Miten se sinä oikein kuvaa? Nyt! No hup. Mitä tapahtui? Tuli kakka. Tuli. Eikä tullutkaan, tuliko? Tuliko siltä kakka? Niin, mutta se näytti, että sillä tulee kakka. Oh my god! Ja Dana menee. Liikuttaa, kun se pitää bileet täällä. Se tulee joka kerta, älkää välittäkö. No! Juokse! Juokse! No. Oi oi. Oho. Tässä ei ole ihan sarja kuulostani. Säälittävää. Ja se on lähelle, kun mä just zoomasin. Kato nyt näkyy vaan iso maha. Oh. Mitä? Vaahtokarkki. Ole salamadonna! Toffe on partipu. Täällä on nyt alkaa vasta mielenkiintoinen osuus. Ei pattereita kää! Pattereita! Oi pattereita! Ja! Kaukkaa.